Tommonen maisema. Urttaspahta on siellä ja Urttasjärvi. Sinne mennään. Vitsusjärvi edessä. Ja taitaa olla, ettei olisi halti tuolla takana. Takana näkyy halti. Sinne olisi suunta. Tuuli vähän tässä rupesi hiipumaan. Mutta katsotaan, kuin käy. Siellä on haltin kämppä näkyvissä, kun tarkkaan katsoo. Tuolla. No, jossain siellä. Tuolla se on. Sieltä tulee. Tää on Heinilä. Sen verran tuulee, että pääsee. Ehkä mullakin kohta. No niin, nyt korvissa suhisee. Täältä se näyttää. Kasin leijalla tuli aika hyvin ylös. Vähän joutui kitkuttaa välillä, mutta täällä ollaan. No niin, tässä ollaan haltin päällä. 1324 metriä. Onks tää nyt sitten Suomen korkein paikka? Siellä on haltin tupa alhaalla näkyy ja Vitsusjärven tupa takana. 5 kilsan päässä. Tää taitaa olla rajapyykki. Tässä on Suomen puolellakin. Ja tuolla kaukana näkyy poroaidan takana pikku tolppa, niin se on sit se kuuluisa Norjan puolen halti. Mikäs täällä on väkisin seikkailun tilanne tällä hetkellä? Mukavaa seikkailua, sopivasti jännitystä ja sopivassa suhteessa sitten pelaamista ja löysää menoa. Mutta... Nyt ollaan tässä halti edessä. Laittamassa leijää ja varmaan noustaan tonne, ei tonne puolelle, mutta tonne liukkaalle. Yläsen istutaan sieltä ylös. No niin, lähtö Vitsukselta. Tuuli on nolla, eli skinnaamista pukkaa. Tavoite olisi tuolla. Siinä on Vitsuskengäs. Jäässä. Kesällä on kai pudotuskorkeus noin 17 metriä ja sieltä tulee uimaa vauhtia Heinillä pulkkaperässään. Uhmaa GoProta ja itseään. Sieltä se Vitsuskengäs pulputtaa. Koristekiipeiden osuutta päästäkseen tutkimaan Vitsuskenkään kutusta. Katsotaan kuinka käy. Tässä olisi näkymät seuraavaksi pariksi vuorokaudeksi. Hyvä. Meekotunturin päädyssä ja leiriltä.
tämmöiseltä näyttää leiripaikka toisesta suunnasta. Ei huono. Kuva-arvoitus. Etsi teltta kuvasta. Kolmen tunnin skinnaus Ahkion kanssa. Perillä ollaan. Mut ei näy juuri mitään missään. Aika rankka keli oli nousta. Majapaikka ennen Kilpisjärveä. Kaksi päivää on skinnattu ja nyt voisi olla pienen ilta leijailuaika. Tuolla on tämä teltta. Joo, nyt on teltta lumivaari kyllä kohdalla. Näkyy tässä. Niin, kohti Kilpparia mennään. Kulkat perässä ja arska möröllä edessä. Tänne ylämäkin joutuu veivaamaan. Matka jatkuu kohti Saarijärveä ja sitten Kilpisjärveä. Ollaan tuossa Kuornarijoen takana Ylängällä. Hyvin vetää 13 pulkkaa. Ja aurinkokin paistaa. Kuonieri Ylängällä. Pikku tauolla. Tervis näkyy hienosti tuolla Saarijärven takana. Auringossa. Tauko paikalla. Sieltä saapuu seikkailija vaikka väkisin. Viimeinen nousu. Tästä lähtee alamäki. Näin, hän on maalissa. Nyt